Tervetuloa huomenta Suomen pariin ja oikein hyvää sunnuntaita. Me jatketaan täällä Harri-Pekka Pietikäisen seurassa. Sun uusin kirja Sattuu ihan helvetisti opettaa siis pysähtymään vaikeiden tunteiden äärelle ja toimimaan tällaisissa kuohuttavissa tilanteissa tietoisemmin. Mikä sut sai tarttumaan tähän aiheeseen? No varmasti ensinnäkin se, että se on mulle ihan helvetin vaikeeta. Se epämiellyttävien tunteiden sietäminen. Se on aina ollut, mutta sitten mun aikaisemmat kirjat, jotka nyt käsitellyt nimenomaan esimerkiksi luolaa ja sitten valkohaita, niin ne on lähestynyt kohdetta nimenomaan siitä kulmasta käsin, että mun pitää mennä kohti jotain ja sietää jotain, missä niin kuin lähtökohtaisesti joku tuntuu epämiellyttävältä, mutta mitä kohti mä haluan mennä. Niin sit mä ehkä tämän kirjan osalta niin pääsin pureutumaan siihen aiheeseen vähän konkreettisemmin. Että mistä on kyse ja miten sitä ehkä pystyy sitten lähteä taklaamaan. Kun musta tuntuu, että sitten kanssa siinä niin kuin arjessa joka päivä ainakin itselle tulee hirvittävä määrä sellaisia impulsseja, mitkä käskee toimimaan jollain tavalla. Ja aika usein, kun toimii niiden impulssien mukana ja vietävänä, niin löytää itsensä vielä solmusemmista tilanteista ja vielä hankalammista niin kuin asetelmista. Niin mitä se niin kuin mahdollistaa se, että oppii vähän sietämään sitä tunnetta, mikä häneltä nousee? Tässä kirjassa niin täällä puhutaan nimenomaan tämmöisistä niin kuin epämiellyttävistä tunteista tai vaikeista tunteista. Mitä tämmöiset tunteet yleensä on, mitä me koetaan niin kuin hankaliksi, mitä me ei haluttaisi tuntea? No mä luulen, että semmoisia on hirvittävä määrä, jos lähdetään niitä yksilöimään, mutta tämmöisiä isoja voimakkaita, niin yksi voimakkahan on, minkä itse tunnistan tosi isona, niin on hylätyksi tulemisen pelko. Mehän halutaan aina olla niin kuin osa jotain. Me halutaan, että me ollaan niin kuin merkittävä osa ja koetaan meidän niin kuin elämä merkittävänä tämän yhteisön kannalta. Niin sehän on ihan hirvittävä valtava pelko, että mitä jos mä en kelpaa? Mitä jos mun osaaminen ei vaikka riitä? Mun mielestä aika moni varmaan, mäkin on 45-vuotias ja alan lähestymään sitä ikää, että alan tunnistamaan sen, jutellaan monien ystävien kanssa, kelpaanko mä enää työmarkkinoilla vaikkapa. Että kun kaikki tiedetään, että tänä päivänä on aika monellakin tavalla haastavat työmarkkinat, niin et kelpaako enää vai onko se ns. Parasta päivämäärä mennyt. Ja tämmöisiä samantyyppisiä hylätyksi tulemisen kokemuksiahan mä uskon, että jokainen meistä voi löytää niin kuin melkein miltä tahansa elämän osa-alueelta. Ja hirveän usein niin kuin sen sijaan, että me lähdetään tavallaan sietämään sitä tunnetta ja hyväksytään, että musta nousee myös tällaisia tunteita ja se on ihan ok. Niin lähdetään tilkitsemään niitä erilaisilla rooleilla tai riippuvuutta aiheuttavilla tekijöillä. Ihan millä tahansa, mikä vie pois sen tunteen, että meillä olisi tavallaan turvallinen olla. Eikä siinä sinänsä mitään pahaa ole, jos niin kuin antaa armoa itsellensä välillä myös omilta tunteilta. Sekin on tosi suotavaa. Mutta sitten mun mielestä se mun iso pointti, mitä mä haluan kirjasta tuoda esiin, on se, että jos me ei suostuta sietää sitä tunnetta, vaan aina pyritään viemään se jollain pois, niin se tunne itsessään ei häviä yhtään mihinkään, vaan se päinvastoin johtaa vielä monimutkaisempiin ja monisyisempiin haasteisiin. Miten ton tyyppiset tunteet pystyy kääntämään, että kun oppii sietämään sitä ja kun hyväksyy sen tunteen, niin miten sen oppii kääntämään voimavaraksi? Vai voiko sitä kääntää voimavaraksi jollain lailla? Tarvitseeko sitä kääntää voimavaraksi? Se on ehkä niin kuin se, mitä mä siinä ajattelen. Että mun mielestä niin kuin ylipäätänsä niin kuin, mä kartan kaikenlaisia manuaaleja, koska mun oman kokemuksen mukaan ihmisenä oleminen se ei mahdu semmoiseen vinkkivitoseen tai manuaalikirjastoon. Ja välillä elämään kuuluu se, että sattuu ihan helvetisti. Ja se, että se tunne ei välttämättä, että sä et saa välttämättä kiinni siitä konkreettisesti, että mihin kaikkeen tämä liittyy, että sä pystyisit purkamaan sen ja sen jälkeen selvittämään sen tunteen ja menee eteenpäin. Vaan että aika usein elämään kuuluu osaltaan myös semmoiset tosi vaikeat tunteet, mitkä herättää epävarmuutta ja synnyttää epäselkeyttä. Mutta se oleellinen juttu mun mielestä on se, että sen tunteen mukana oleva kehotus toimia ei aina ole sulle eduksi. Ja jos sen pystyy opettelemaan ja vähän kartoittamaan sitä, että koska se tunneimpulssi on sellainen, että mun kannattaa sitä seurata ja koska vaan sietää, niin mä luulen, että se vaikuttaa meidän jokaisen kokemukseen siitä omasta elämästä. No, jos ajatellaan parisuudetta tai työpaikkaa, missä aina välillä tulee tämmöisiä epämiellyttäviä tunteita vastaan. Ja, niin vai tuleeko? Ja hylätyksi tulemisen kokemuksia, että nyt mut jotenkin ohitettiin tai jyrättiin. Sä vähän toit esille tässä näitä tämmöisiä toimintastrategioita, että pukeutuu erilaiseen rooliin tai jotenkin muuten ohittaa näitä tunteita. Millä tavalla me usein yritetään ohittaa niitä
ikäviä tunteita itsessämme? No siis työelämä on mun mielestä aivan mahtava esimerkki. Se on niin kuin epämiellyttävien tunteiden aarreaitta oikein, mutta että hirveän monet tänä päivänä tuntuu laittamaan voimakkaasti oman identiteettinsä siihen työhön. Että se on tosi tärkeää. Ei siinä ole mitään paheksuttavaa siinä, että haluaa olla hyvä siinä, mitä tekee ja kokea merkitykselliseksi itsensä. Mutta haasteelliseksi muodostuu siinä vaiheessa, että jos me ajatellaan, että me ollaan sitä, me ollaan meidän arvo liittyy siihen, että onnistutaanko me vai epäonnistutaanko meidän työssä. Ja sitten kun tähän lisätään esimerkiksi somekulttuuri, jossa me nähdään pääosin ihmisiä, ketkä joko menestyy työelämässä tai vähintään kohtuullisesti vetää sillä työrintamalla, niin annas olla, jos sä katsot sitten peiliin ja itsestä tuntuu, että miksi mulla ei tää lähe? Miksi mulle tämä työn tekeminen on niin hankalaa tai miksi mä en saa sellaisia onnistumisia? Niin tulee helposti epäonnistumisen tunne. Ja sitten kun tämä toistuu monta kertaa, niin tulee epäkelpoisuuden tunne. Eli semmoinen, että kyse ei olekaan siitä, että mä epäonnistun, vaan siitä, että nyt musta on jotain vikana. Ja tämä on suora tie sitten mun nähdäkseni häpeään taas. Ja häpeähän on sellainen, että käsi ylös kaikki, ketkä yrittää peittää sitä häpeää jollain tavalla, ettei paljastus muille tai ainakaan itsellensä. Ja sen myötä sitten aletaan rakentaa hirveän usein jotain rooleja tai toimintamalleja. Paiskitaan sitä työtä hirveällä vauhdilla, että mä riittäisin. Tai otetaan jotain semmoisia työrooleja tai jotain muita rooleja, etten mä paljastuisi. Ja toi on aika nopea maantie tai moottoritie sitten niin kuin monenasteiseen uupumiseen. Kun lähtee tolle tielle, mistä nyt puhutaan ja lähtee ymmärtämään ja tekemään töitä itsensä kanssa, niin miten pitkälle menneisyyteen täytyy lähteä, jotta sitten ymmärtää esimerkiksi vaikka, että miksi minä koen häpeän tunnetta? Onko kyse kuitenkin, että ne tunteet ja ne pelot ja kaikki tulee sieltä jostain niin kuin kauempaa, joka vaikuttaa tähän hetkeen? Hirveän monet meidän peloista ja hirveän monet meidän just tämmöistä pohjimmaista epämiellyttävästä tunteista, niin ne pohjautuu nimenomaan sinne varhaislapsuuteen. Mutta sitten totta kai elämä tarjoaa myös myöhemmässä vaiheessa sen tyyppisiä mahdollisesti isoakin kokemuksia, mitkä muokkaa tätä tunnetta suuntaan tai toiseen. Et ihan samalla tavalla, kun puhuttiin tuosta luolailusta, että sitä pään sisäistä tarinaa, miksi ikinä se onkaan muovautunut, niin pystyy lähteä muokkaamaan niin kuin, tietoisesti siedättämällä positiivisemmaksi. Niin ihan samalla tavalla sen pystyy tekemään myös toiseen suuntaan. No miten nyt, jos otettiin esimerkiksi parisuhde tai työpaikka, niin mitkä voisi olla sellaisia first steppejä nyt sitten kulkea kohti sitä niin kuin tuskaansa, kun sattuu oikein helvetisti? No, mä peräänkuulutan ja on ehdottomasti sen avoimuuden puolella sen, että mun mielestä niin kuin, musta olisi mahtavaa, me paljon pidetään työpalavereita ja kaikkia ratkaisukeskeisiä palavereita työpaikalla, mutta kuinka paljon meillä on oikeasti vaikka työyhteisössä mahdollisuus oikeasti tulla vaan nähdyksi ja kuulluksi niiden huolien ja murheiden ja epämiellyttävien tunteiden kanssa. Esimerkiksi ihmiset, ketkä valittaa alituisen työpaikalla asioista. Me kaikki tiedostetaan tai tunnetaan semmoisia ihmisiä ja tiedetään, keillä on kaikilla asiat vähän huonommin kuin muilla sillä työpaikalla. Niin mä en usko, että näiden ihmisten olo paranee sillä, että ne kaikki asiat ratkaistaan, vaan sillä, että he saavat kokemuksen siitä, että heitä oikeasti kuunnellaan ja että tämä heidän huoli on merkityksellinen ja tärkeä. Niin tämän tyyppisten tilan luominen, on se sitten työpaikalla tai on se sitten parisuhteessa tai vaikka luolassa, niin on mun mielestä niin kuin avainasemassa. Ja toinen on juuri se, että ymmärtää se, että se oma olemisen arvo ei ole sidoksissa siihen, että kuin hyvin sä tänään vedät sillä töissä, varsinkaan marraskuussa. Ja sitten onko loppujen lopuksi kyse myös siitä, että kun kuulee, että jollain on joku epämiellyttävä tunne, on se häpeä tai joku muu vastaava, joka sitä yrittää peittää. Kun yksi sanoo, että hei, musta tuntuu tältä, niin toiselle tulee sellainen tunne, että hei, mä pystyn samaistumaan tohon. Mustakin tuntuu tolta. Niin yhtäkkiä se ikävä tunne, se onkin inhimillistä. Että me kaikki tunnetaan epämiellyttäviä tunteita ja me ei olla yksin niiden tunteiden kanssa. Siis sä kiteytit on mun mielestä aivan täydellisesti. 20 vuotta terapiaa. Se johtuu siitä. Noin. Siis mä käytän itse sellaista termiä usein, että kun yksityisen tuo julki, niin siitä tulee yhteistä. Ja se on ihan avaintekijä. Se on niin parantava tekijä, kun sä semmoisen asian kanssa, minkä sä koet, että tää on mun häpeä. Kellään muulla ei ole tällaista. Että mä oon jotenkin vääränlainen. Ja sä uskallat, se vaatii usein tosi paljon, sä uskallat tuoda sen ulos ja saat se, että muut nyökyttelee. Että mä tiedän, mistä puhut. Se ei ole välttämättä sama kokemus, mutta ne tunnistaa sen tunteen. Niin miten parantava ja monella tavalla niin kuin hyvää tekevä kokemus se on, kun sä huomaat sen, että okei, että mä en välttämättä olekaan vääränlainen ja yksin, vaan että tää ehkä on osa sitä ihmisen olemista. Nyt me innostuttiin niin paljon, että me jatketaan tässä, mutta niin nyt pieni tauko ja sitten sen jälkeen kello 11 uutiset ja sää ja Tanssii tähtien kanssa ohjelman etkot.